Olen Helsingin yliopiston ortopedian ja traumatologian professori Ilkka Helenius. Tutkin tuki- ja liikuntaelimistön sairauksia sekä tapaturmien aiheuttamia vammoja. Ortopedia ja traumatologia on kirurgian suurin erikoisala. On arvioitu, että noin 1/3 kaikista Suomessa tehtävistä leikkauksista kuuluu ortopedian ja traumatologian sateenvarjon alle. Tavallisia leikkauksiamme ovat esimerkiksi lonkan ja polven tekonivelleikkaukset, selkäleikkaukset ja erilaiset murtumaleikkaukset. Ortopedinen kirurgia on vaikuttavaa. Tekonivel- ja selkäleikkausten on osoitettu parantavan potilaan kokemaa elämänlaatua ja toimintaa merkittävästi paremmin kuin ei-leikkauksellisten hoitojen. Lääkärin erikoistuminen ortopediksi kestää 6 vuotta. Wikipedian mukaan ensimmäinen ortopedinen sairaala perustettiin Ranskassa vuonna 1780. Se erikoistui nimenomaan lasten luurangon aiheuttamien epämuodostumien hoitoon. Kipsin käyttö luunmurtumien tukemiseen keksittiin 1851 Pariisissa. Monet ortopediset keksinnöt ovat liittyneet sotavammojen hoitoon. Lastan käyttö ja raajan tukeminen vetohoidolla kannatustelineeseen kehittyivät ensimmäisen maailmansodan aikana. Lonkkaproteesit kehitettiin Englannissa 1960-luvulla. Lääketieteen ja erityisesti antibioottien kehittyminen on vaikuttanut merkittävällä tavalla vammapotilaiden ennusteeseen. Avomurtuma tarkoittaa sellaista tilannetta, jossa luu työntyy ihon lävitse ja syntyy suora yhteys haavan kautta murtuma-alueelle. Vielä ensimmäisen maailmansodan aikana reisiluun avomurtumaan liittyi 80% kuolleisuus, jonka aiheutti tavallisesti bakteeritulehdus, ja huolimatta jopa raajojen amputoinnista tulehdus oli useasti levinnyt aiheuttaen verenmyrkytyksen. Nykyisin reisiluun avomurtumaan ei asianmukaisella hoidolla juurikaan liity kuolleisuutta. Ortopedia ja traumatologian leikkausmenetelmät kehittyvät hyvin nopeasti. Kaikkein tärkein hoitotulos on kuitenkin potilaan kokema elämänlaadun parantuminen. Siksi on erityisen tärkeää, että eri hoitomuotoja vertailevissa tutkimuksissa potilaan oma arvio terveydentilasta nostetaan tärkeimmäksi tutkimusten päätemuuttujaksi. Tuki- ja liikuntaelimistön sairauksien ja vammojen esiintyvyydessä on 2 huippua. Toisaalta lapsuusikä ja toisaalta vanhuusikä. Osteoporoosi eli luiden haurastuminen altistaa meitä muun muassa lonkan ja selkärangan murtumille. Suomessa leikataan vuosittain noin 6000 lonkkamurtumaa. Lonkkamurtuman muita riskitekijöitä ovat alttius kaatumisille sekä tietyt lääkkeet, esimerkiksi rauhoittavat ja unilääkkeet, jotka lisäävät kaatumisvaaraa. 3/4 lonkkamurtumapotilaista palaa kotiin leikkaushoidon ja kuntoutusvaiheen jälkeen. Lonkkamurtuman leikkaus tulisi aina pyrkiä suorittamaan 1 vuorokauden kuluessa vammasta. Tapaturmat ovat edelleen lapsuusiän tavallisin kuolinsyy. Lapset vammautuvat vakavasti, tyypillisesti auton takapenkillä tai muissa liikenneonnettomuuksissa. Ennaltaehkäisy on parasta hoitoa ja siksi asianmukainen turvaistuinten ja turvavöiden käyttö on keskeistä. Pieniä lapsia tulisi kuljettaa 3 ikävuoteen asti selkämenosuuntaan. Pyöräilykypärän käyttö on tehokas tapa vähentää aivovammoja. Lapset ovat alttiita murtumille, koska kasvavissa luissa on rustoiset kasvulinjat. Muita lapsuusiässä korjattavia tuki- ja liikuntaelimistön sairauksia
ovat muun muassa synnynnäiset epämuodostumat ja skolioosi. Merkittävä osa lasten murtumista, esimerkkinä reisiluun murtuma, hoidettiin aiemmin useiden viikkojen vetohoidoilla yhdistäen siihen kipsihoito. Hoidon tarkoituksena oli säästää raaja, mutta käytännössä vetohoito tarkoitti potilaalle vähintään noin 6 viikon sairaalassaoloaikaa ja vanhemmalle pitkää poissaoloa työpaikalta. Tiedämme pitkäaikaistutkimuksista, että vetohoidolla hoidettuihin yli 5-vuotiaiden lasten reisimurtumiin liittyy paljon ongelmia, kuten alaraajojen pituusero ja varhainen nivelrikko. Nykyhoito on leikki-ikäisestä lähtien leikkaushoito taipuisilla ydinauloilla, jotka mahdollistavat normaalin rakenteen palauttamisen, varhaisen nivelten käytön sekä nopeamman paluun päiväkotiin tai kouluun. Skolioosi on keskeinen oman ryhmäni tutkimuskohde. Se tarkoittaa selän vinoutumista edestäpäin katsottaessa. Hoitoa vaativaa skolioosia sairastaa noin 5% lapsista, mutta hoitoa sen vuoksi tarvitsee noin 0,2% lapsista. Skolioosia voidaan hoitaa varhaisvaiheessa tukiliivillä eli korsetilla ja sitten pitkälle edenneessä tapauksessa leikkaamalla. Vaikeaan skolioosiin liittyy hoitamattomana merkittävä keuhkotilavuuden alentuminen sekä sydämen kuormittuminen. Nämä voidaan hyvällä kirurgisella hoidolla estää. Hyvin hoidetun skolioosin pitkäaikaisennuste on hyvä, mutta nykyinen standardihoito eli luudutusleikkaus jäykistää selkärankaa. Pyrimme siksi selvittämään, voisimmeko korvata osan luudutusleikkauksista tähystysleikkauksella, jossa hyödynnetään jäljellä olevaa selän pituuskasvua. Tavoitteenamme on entisestään parantaa skolioosilasten elämänlaatua ja selän toimintakykyä. Arvioimme myös, millä menetelmillä lapsipotilaan kokema elämänlaatu paranisi parhaiten myös muissa lasten selkäsairauksissa, kuten spondylolistheesissä eli nikaman siirtyessä eteenpäin takakaaren rastusmurtuman vuoksi. Valtaosa meistä tuntee talidomidin aiheuttamien vakavien raajaepämuodostumien tarinan. Tuki- ja liikuntaelimistön rakennepoikkeavuudet ovat onneksi harvinaisia, mutta raajan puuttumista tai vaikeata vajaakehittymistä on vaikeata korjata millään nykymenetelmällä, ja siksi niiden ennaltaehkäisy on keskeistä. Esimerkiksi raskauden ensimmäisen kolmanneksen aikana käytetyllä foolihapolla voidaan tehokkaasti estää osa synnynnäisistä selkäydinkohjuista, jotka johtavat usein lapsen alaraajojen halvaantumiseen. Kuitenkin raajaepämuodostumien keskeiset riskitekijät ovat edelleen tuntemattomia. Siksi olemme käynnistäneet yhdessä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa raskaus- ja lääketietohankkeeseen liittyen erillisen tuki- ja liikuntaelimistön rakennepoikkeavuudet-hankkeen. Tutkimusryhmäni tuloksista tiedämme muun muassa, että äidin ensimmäisen raskauskolmanneksen aikana käyttämä beta-salpaajalääkitys aiheuttaa merkittävästi kohonneen riskin tietynlaisille raajan puutoksille. Tuki- ja liikuntaelimistön pahanlaatuiset kasvaimet ovat harvinaisia. Niitä todetaan Suomessa vuosittain noin 250 potilaalla. Nämä kasvaimet edustavat noin 10% lasten kaikista syövistä ja noin 1% aikuisten syövistä. Raajojen alueiden luusyövän ennuste on merkittävästi parantunut, varsinkin sen jälkeen, kun ymmärrettiin yhdistää leikkausta edeltävä solunsalpaajahoito kirurgiseen hoitoon. Vartalon alueen kasvaimissa elonjäämisennuste on kuitenkin edelleen yksi huonoimpia lastenkin syövistä. Tämä ilmeisesti johtuu siitä, että näiden kasvainten biologia vartalon alueella on aggressiivisempi.
Kasvaimet pääsevät kasvamaan huomaamatta suuremmiksi. Lisäksi emme pysty esimerkiksi selkärangan alueella tekemään yhtä laajoja leikkauksia läheisten rakenteiden, kuten selkäytimen ja suurten verisuonten läheisyyden vuoksi. Kehitettävää siis myös kirurgisesta näkökulmasta näiden sairauksien hoidossa tarvitaan edelleen. Ortopedia ja traumatologia tutkii ja hoitaa tuki- ja liikuntaelimistön sairauksia ja vammoja vauvasta vaariin. Lääketieteen erikoisalana sillä on huomattava vaikutus suomalaisten terveyteen ja toimintakykyyn.